jos verrataan näitä voimalinjaa, niin kyllä, ja varsinkin kustannuksia, niin kyllä se sähkö vie mennen tulee 100-0. Vielä muutama vuosi sitten sähköinen pakettiauto tuntui monesta ennen kuulumattomalta. Mutta ei enää. Ford E-Transit on Fordin ensimmäinen täyssähköinen hyötyajoneuvo, jonka toimintamatka yhdellä latauksella on jopa 317 kilometriä. E-Transit on saatavilla 3 eri korin mitalla ja 2 eri kattokorkeudella. Kuormatila on enimmillään jopa 15,1 kuutiometriä. Kantavuus suosituimmalle L3H2 umpipakettimallille on noin 880 kiloa. Lisävarusteena E-Transittiin on mahdollisuus saada myös ProPower Onboard 2,3 kW virran ulostulo, jota voi muun muassa hyödyntää sähkötyökalujen käyttöön. E-Transitin akkukapasiteetti on 68 kWh, ja sen voi saada 2 eri tehovaihtoehdolla. 11,3 kW laturilla akku on mahdollista ladata 0–100% hieman yli 8 tunnissa. Mutta pikalatauksella saadaan akkuun virtaa 15–80% vain 34 minuutissa. Ajettavuus on kyllä erittäin hyvä, että dieselivehkeeseen kun vertaan, niin tämä niin käytännöllisyys ja muutenkin ajettavuus, takavetoinenhan tämä on, niin, ja etuvetoisesta on niin erittäin paljon kokemusta, niin sekin vetotapa siinä jonkun verran vaikuttaa, että on kyllä tosi mukava ja suht jämäkkä alusta ja pehmeä kumminkin. Jos otetaan verrokkina dieseliversio, niin tämä on tiloltaan aika lailla just samanlainen. Siinä on, olisiko 15 senttiä vähemmän korkeutta siinä. Tai siinä lattia on sen 15 senttiä korkeammalla mitä dieseliversiossa. Siitä pikku miinus, mutta se on nyt aika lailla samaa luokkaa mitä se on siinä nelivetoisessa dieselivehkeessä. Sen kanssa kyllä ihan pärjää tosi hyvin. Tämä on niin täydellinen tämmöiseen kaupunkipyöritykseen, että mitä meilläkin on nyt tämmöistä ihan pätkäajoja, niin 26 kilowattituntia sataselle näyttää tällä hetkellä kulutus ja range on tällä hetkellä 233 kilometriä ja sen pitäisi olla aika realistinen ja nyt taitaa olla semmonen 86 pinnaa akkua jäljellä, että ei ole enää ihan täynnä. Se on noin 30 kilsaa on tullut tälle päivään ajoa. Ja tässähän on se erittäin hyvä ominaisuus, että tuosta kun pysähtyy, niin virrat voi jättää päälle ja poistua autosta ja ne saa sitten ulkopuolelta lukkoa ja täällä jää sitten ilmastoinnit ja biisit päälle, niin on erittäin mukava tulla takaisin auton, varsinkin helteellä. Ja sehän toimii sitten samaa suuntaan talvellakin, että täällä saa sitten kabinetin piettyä lämpimänä. Joo, kyllä mä näkisin, että tämä E-Transit on kyllä erittäin hyvä tämmöisen kaupunkikurvailuun ja kyllä tämä ommi silmi on tulevaisuutta. Erittäin loistavaa kampea.